Oikein hyvää päivää, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan taas uuden Storytime-videon parissa. Jos et ole tsekannut viimeistä Storytime-videota, niin kattokaa ihmeessä tuolta alhaalta linkki siihen. Mä ehkä kertoo siis tämmösen aika brutaalin auto-onnettomuuden, missä mie olin tuossa heinäkuussa tänä vuonna. Ja oli siis todella lähellä, että ois lähtenyt jopa henki huonolla tuurilla, mutta henki ei todellakaan lähtenyt, koska tässä meikä on kuvaamassa teille videota. Mutta käykää ihmeessä tsekkaamassa sen video, jos ette ole sitä vielä kattonut. Meikä jättää vaikka linkin tuonne alas deskriptioniin tai jompaan kumpaan tuonne yläreunaan tulee tällä hetkellä semmonen ilmoitus, että käykää katsoa vaikka se ja tulkaa katsoa sitten vaikka tämä video. Tämä video tai tämä videon aihe koskee tämmöstä toista aika lähellä piti tilannetta tuolla autoillessa. Että mie ja moni varmaan muistaa tän Antin. Oltiin siis tulossa Ranualta, eli Ranualta Rovaniemelle on joku 70 kilometriä. Ja mä oltiin siis ajamassa sieltä. Alkoi oleen aika lailla heinäkuun viimeisiä päiviä muistaakseni. Tai oisko ollut jopa elokuuta. Oli kumminkin aika suhteellisen pimeää täällä Lapissa, tuossa jossakin 11 maissa suurin piirtein, niin kuin yöllä tai illalla. Ja mä olin ajamassa siis autolla pois sieltä Ranualta Rovaniemelle. Ja mulla oli siis uusi auto alla. Mä olin ostanut sen varmaan viikko sitten. Ja meikä oli todella sillä lailla niinku hypeissä siitä autosta. Ja oli siis erittäin pimeää ja se oli aika niinku riskialtista lähteä sinä iltana niinku tulemaan niinku Ranualta Rovaniemelle pois, koska siinä matkan varrella on siis erittäin paljon. Paljon poroja ja huonolla tuurilla myös hirviä saattaa pomppia yhtäkkiä sieltä niinku ojista keskelle maantietä. Ja siinä tiellä on siis aika lailla niinku sataisen nopeusrajoitus. Tietenkin joissakin mutkissa ja tämmöisissä risteysalueissa tulee 80 rajoitus, mutta sinä kertana mä ajoin sataasta, koska siinä oli sataisen nopeusrajoitus. Mulla oli vakionopeuden säädin päällä autosta, eli jos ette tiedä mikä on vakionopeuden säädin jostain syystä, niin se on siis semmonen säädin, että siihen pystyt määrittelemään auton tiettyyn nopeuteen niin, että sun ei itse tarvitse painaa kaasua. Että se piettää sen tietyn nopeuden koko ajan niin kuin siinä päällä, eli et siihen ota sitten niin kuin vaikka jarrulla tai kytkimellä tai vaikka kaasulla joissakin autossa sitä pois. Ja mulla jotenkin tuli semmonen fiilis, että meikä nyt niin kuin laittaa jalan ihan tolle kaasulle, että mä otan vakionopeuden säätimen pois, koska siinä oli enää 15 kilometriä muistaakseni Rovaniemelle niin kuin matkaa, ja mä ajattelin, että meikä vähentää ihan vähän nopeutta, että kun aletaan kumminkin tulemaan Rovaniemeä kohden, että mie ajan nyt erittäin varovasti tämän loppumatkan, koska oli myös erittäin pimeä, niin ajattelin, että parempi varovasti, ettei liian niin kuin nopeasti ja justissa sillä täydellä nopeudella, mitä sillä tiellä saa ajaa. Mulla oli varmaan 80 vauhtia, ja autoissa on, mie en tiedä, onko ne A-pilareita vai mitä ne on, mutta semmoset niinku pilarit menee niinku kummaltakin puolelta niinku eestä autoa, kuskin puolelta, että sitten vänkärin tai niinku pelkäjän puolelta, ja mie en oikeastaan nähnyt kunnolla sen A-pilarin takaa, jos se nyt on A-pilarin nimeltään, mutta semmonen pilari kumminkin siinä autossa. Ja yhtäkkiä mie kuulin, kun Antti huutaa, että varo, mie katon itekin sitä vähän tarkemmin näin, nousin sitä penkistä ja mie huomaan, että siinä on kaksi poroa tiellä. Siinä oli semmonen varmaan joku emo ja sitten vasa. Ja se vasa oli niinku sen emon tavallaan niinku siinä eessä. Mie katon, että ei jumalauta, äkkiä jarru pohjaan. Mie sain hiastettua vauhin varmaan siihen johonkin 50. Mie katon vaan, kun niitten poron tai niitten porojen pää menee ihan viereltä meikän autoa. Ja äkkiä sain veettyä sinne niinku tien sivusta autoa ja hiastettua sitä tilanne nopeutta. Ja sitten kun me mentiin niitten porojen ohi, mie vaan katoin, että ei jumalauta, niitten niinku päät meni aivan takuu varmaan niinku 2 sentin päästä sitä autoa. Ja ylipäätään sitä auton sivupeiliä. Ja te ette oikeesti usko, kuinka paljon se säikäytti. Se säikäytti enemmän, mitä viime storytime, missä me kerroin siitä todella brutaalista auto-onnettomuudesta, missä meikä oli. Niin se oikeesti säikäytti paljon enemmän, mitä se. Siinä ehti niinku justiinsa tajuta sen, että ne porot on siinä tiellä, pitää äkkiä väistää niinku tuonne oikealle päin tai tuonne niinku vasemmalle päin ja painaa vaan jarrua ja koittaa mennä niistä ohi niin, että ne ei törmää. Mulla kävi siis koko kehon läpi semmonen aivan jumalaton kylmä väre aalto. Ja mulla varmaan jätti monta lyöntiä sydänkin lyömättä siinä vaiheessa, kun mie näin ne porot. Ja sitten kun mä oltiin päästy niitten porojen ohi, niin meikä huokas helpotuksesta, mie varmaan ajoin jotakin 50 sataisen alueella takaisin sinne Rovaniemelle, mitä meillä oli enää matkaa jäljellä. Että se, niinku, se oli ehkä elämäni säikäyttävin kokemus, mitä mulla on ikinä käynyt. Minä olen varmaan koskaan ikinä säikähtänyt niin paljon mitä silloin. Että onneksi ei tapahtunut mitään autolle tai ylipäätään meille, kun me oltiin tulossa sieltä. Että
siitäkin ehdottomasti niin kuin selvittiin säikähyksellä, että kesälomalla mulla suoraan sanottuna tapahtui kyllä aika paljon näiden autojen kanssa. Onneksi ollaan kumpikin Antti ja minä tässä tällä hetkellä elossa ja autokin on kunnossa, ettei sillekään tapahtunut mitään. Jos teillä on jotakin tämmösiä porostoreja, että te ootte vaikka törmännyt porojen tai hirvien tai ihan minkä vaan elukoitten kanssa, tai teillä on ollut vaikka lähellä tämmönen onnettomuus, niin kertokaa ehdottomasti kommenteissa ja kertokaa, että säikäyttikö se teille niin kuin erittäin paljon ja ootteko te koskaan säikähtynyt vaikka niin paljon, mitä silloin. Jättäkää tähän videoon tykkäys, jos piditte, ja kertokaa vaikka kommenteissa, mitä olitte mieltä tästä videosta. Ja vielä kerran, jos teillä kiinnostaa tämmöset auto-onnettomuusvideot tai ylipäätään tämmöset niin kuin storytime-videot, niin käykää ihmeessä katsomassa se mun edellinen Storytime video, jos haluatte. Tilatkaa meidän kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt, ja se olisi tällä kertaa uuden videon pariin siihen asti, kun semmonen tulee. Morjens! Nyt lähdetään tosissaan. Oi! Mikä nyt? Mikä tässä? Kone, huutaako tuo konepelti tuolla? Nyt taitaa olla joku. Pistetään auto.